No niin, moi, tulis Fortti-video. Tää matsi on jo vähän kesken, mutta eihän se haittaa. Ländäsin ja mennään tonne Grimgateen. Mä oon ihan ok pelaaja mun mielestä. Ja laitetaan tohon chestille. Kertokaa muuten mitä mieltä te. Tai no, mä en ole varma onko tässä kommentteja päällä, mutta ei se haittaa oikein niin paljon. Mun mielestä tämä seasoni on ollut ihan hyvä, että parempi kuin viime seasoni mun mielestä. Siltä ammutaan. Jumalau. Jäi. Tosko joku? Siis mulla on kyllä niin huono aimi. Tai no, se välillä on hyvä ja välillä huono. Yritän tosta noin suksplasit. Tästä pusketaan tää äijä. Tuosta flowberryt. Jäi! Please haulikko. No ei tietenkään. Mun mielestä se on nyt tuo. No siellä supritroppi, niin tuo paras shotguni tällä siis on varmaan Hammer Pump mun mielestä tai sitten Gatekeeper. Se Gatekeeper on kyllä aika sairaan OP. Sieltähän tuli Gatekeeper ja siitä Seuksen voima. Thunderbolt. Sai. Tässä mun yläpuolella. Oi vitsi. Joo vitsi. Mennään uuteen peliin. Siis, onko toi nyt Spider-Man vai mikäskin, niin en nyt tiedä. Mä pelaan tosiaan ohjaimella ja älkää välittäkö tästä oman näytöstä. Mä oon ihan ok pelaaja. Tänä on mä kyllä aika huono. Joo. Uuteen peliin vaan. Mä ois pelaa vielä ehkä 2 peliä. Tää on mun mielestä ihan hyvä tää loading screeni mulla. Tako, ulla tako. Joo, tosiaan toi äskeinen matsi oli vähän kesken. Tai no siis mä olin just ländännyt, mutta ei vaan jostain syystä kuvannut tuo. Niin ei kuvannut. Tai ei ollut kuvaus päällä tai niin. Sitä on tuplia, jos sais vähän hakattua raksaa. Äkki tosta. Nyt tästä on tuplia. Oon meni ykköset. No nyt loppu raksa tietysti. Lähdetään taas sinne Grimgateen. Siis tuon Grimgateen boss on mun mielestä paras, koska se medallion on tosi OP, se dashi. Pääsee myös helposti karkuun. Mitä taas tuon katolle tuohon chestille? Jos siihen ei ländää kukaan. Taitaa ländätä. Eipä ländääkään, eiku.
En tiedä. No, lähdetään silti. Siitä voi Juman kautta. Please out of Valdemar, yes. Flowberry. Joku haastoi nyt jo bossin, ok. Tästä vähän slurpballereita. Tuosta Nemesis AR. En mä tarvitse tätä medali. Siinä jatka. Jäi! Hänellä oli sniperi. Ei joo, miksi toi emottaa tossa? Katsotaan. En tiedä. Mistä onpa tyyppiä tästä pistooli. Mielestä ihan OP toi pistooli. Sitten mennään sellaista. Ota L. Älä chatti. Sitten mennään. Tappaa tää äijä. Katsotaan slurppa. Tätä slurppalleille. Issaa. Tänne ylös. Puhutaan tästä ylös. Yritetään tehdä tälle källi tälle äijälle. Ai kun tässä on tällainen. Pidetään vielä yksi. Ei saa. Vitsi mä oon lovi. Mä vedin sen crackiksi. Sen äijän. Perkele. Ei. Jäi. Toivottavasti kukaan ei tuu selästä. Koska sitten voi käydä vähän huonosti. Aha. Kiitos kämppääjä. 39 HP. Vedän vielä yksi matsi ja sitten mä voisin lopettaa tämän videon. Tässä tulee sellainen ehkä reilu joku 15 minuutin video. Vitsi, mä oon kyllä vähän botti. Mä pelaan Blake'a videosella. Tosiaan, jos ette tiennyt, tällainen ohjain. Tällainen sininen Blake-ohjain. Oho. On kyllä ihan roska tää näppis, mikä on taas siitä. Nyt ei näy. No. Tällainen. No ei tos kyllä näkynyt, mut ihan sama. Se näin ja sitten tästä kun on suetaan. Ja kohdataan yhdistetty tää. En kyllä sueta tuolla. Siinä on ihan väärässä. Anyways, that's a little bit of... Nämä peliäänet pitäisi olla ehkä kovemmalla, mutta en tiedä. Mennään tänne Reckless Rail Raceen ja katsotaan, yritetään källää tyyppejä. Tossa on sellainen kämppimispaikka, missä voi mennä maan alle, mutta mä voin näyttää teille sen pian, jos ette tiennyt, mutta mennään tohon siihen minivalttiin, missä on seinässä niitä aseita.
Tuleeko tänne kontestia? No, pari ei. No, yksi ei. Juu. Joo, toi äijä ei oo tulossa tänne. Otas jos on chesti, mut ihan sama. Sitä kaikki vaan setit. Hyvä tähtäin. Mun lempitähtäisnipus on kyllä toi vitsi. Toi tähtäin, tää allrounder. Tää on OP mun mielestä. Oho. On tossa tää assault rifle. Jotkut kyllä tykkää Gatekeeperistä enemmän kuin hammerpumpusta, mutta kun seasonista mä olin ihan haipeis siitä, että olisi ihan sairaan hyvä shot. Että olisi ihan sairaan hyvä shotguni, mutta ei se ollutkaan niin hyvä. Sitten vetää. Jäi. Quickscope siihen väliin. Voisin nyt näyttää sen kämpimispaikan. Menette tähän. Sitten vaan katsotaan, onko se tää, joo tää seinä tästä. Tää tästä pois. Ja näinpä sitten. Ei tää enää toimikaan. Epic on vissiin korjannut se. Epic Games. Tästä mini shelday. Niitä fullit. Ja no, hyvät lootit nyt. Ai tosta. Sitten tästä tää chesti. Ei tullut oikein mitään ja sitten mennään tonne fightaamaan. Jäi. Joo, mikä toi mun aimi on snipulla? Mun aimi on kyllä ihan huono. Vaikka vedinkin siihen yhden quickscopen ja sitten... Aha. Ja, mutta... Tulikin. Pitäisikö oppia käyttämään tätä snipua? Otan tää chesti. Inna jää tulle, mä oon niin botti. Joo, en mä jää tälle vitsin luurankokalalle. No joo. Tää video taisi olla tässä.